No mutta, mitä mieltä olet? Mikä on tänään top 3? Näin aamun raikkaana niin Max, Norris, Sainz. Ensimmäinen DNF. Ensimmäinen DNF, Zhou Guanyu. Oh. Minä sanon, että ensimmäinen DNF tulee tänään Perez. Oho. Ja top 3 multa on Verstappen, Sainz, Norris. Eli mulla ei kauheasti tapahdu mitään muutoksia. Onneksi ei näitä kisoja kuin kerran vuodessa. Koska 8 aamu, se ei todellakaan ole näin paha. No ei. Tai mieti, että australialaisille tää on niinku se viikonloppu, millä ne voi nauttia. Olla Formula 1-fani. Se ainut normaali kisa. Jep. No, mut tietää, jos tää kilpailu menee ilman turva-autoja tai mitään, niin tää kestää ehkä 1,5 tuntia. Kello on jos vielä 8. Minä menen takaisin. Nukkumaan. Jep. Omalla tavalla mä toivon, että tapahtuu aina hullua, vaikka heti nytten. Omalla tavalla en, koska mä en tiedä yhtään, miten kovaa mä aion reagoida siihen. No niin. 3, 2, 1. And it's lights out, and away we go. Saiko Sainz syvällä lähö? Norris sai ainakin. No, kaikki on siinä. Mutta lähtekö haastamaan? Ei pääse. Oh, come on. Tuleeko osumaan? Aika puhtaasti. Ei mitään kontaktia missään. Miten? Miten tämä on mahdollista? No mutta ensi kierroksella on DRS, ja tällä radalla tämä on ainut rata, missä on 4 DRS suoraan. Niin katsotaan, pystyykö Sainz pysymään perässä. Toivotaan. Mutta McLarenit, olisiko tänään tuplapodiumi? Se olisi aika kova. Se saisi kyllä herrät paikat tutisemmaan. Tullaanko näkemään eka kertaa, kun joku ohittaa Verstappeni? Kato. Kyllä se tulee se, että herra juma, se... Sainz voittaa. Sainz johtaa kilpailua. Boom. Okei. Yleisö käy jo villinä. Siis mä en ajatellut, että se, että vaihdettiin, että DRS vaihdetaan siitä 3. kierroksesta tokaan kierrokseen, olisi iso muutos, mutta on ihan vitun iso muutos oikeesti. Onhan se. Voisiko Red Bullin Powertrains nyt sanoa vaan itsensä irti? Kiitos. Joo, kohta alkaa savuttaa ihan hirveästi. Joo, Verstappenin ura nyt ohi, hänet ohitettiin. Oi voi. Ei oo täydellinen kausi. Kato, onko smoke? Onko se smokea? Savuttaako Verstappenin kone? Usko, että se savuttaa, taitaa olla vähän. Vai onko ne vain roskaa? Taitaa olla. No. Kato nyt. Tai ehkä se... Mitä? Kyllä se laahaa. Red Bulli savuttaa. Mitä? Mitä? Oh! Mitä? Mitä? Sieltä tulee tosta oikean puolen takarenkaasta. Ai. Verstappenilla ongelma? What? Kato! Oh! Mitä? Mitä? Se jää! Mitä? Norrisilla on mahdollisuus voittaa. No tämähän muutti täällä aamun ihan kokonaan. Mitä? Tässä muuten voi vielä käydä niin, että Verstappen ei tämän kisan jälkeen johakka enää M-sarjaa. Mitä? Mä oon ihan vitu sanaton. Sen piti olla vitsi sanoa, että se savuttaa. Niin, se pitää olla vitsi, että niinku, ei se pitänyt olla mahdollista, että Red Bullilla on ongelmia. Voisiko Red Bullin Powertrains nyt sanoa vaan itsensä irti? Kiitos. Joo, kohta alkaa savuttaa ihan hirveästi. Siis se on oikeesti se jarru tuleessa. Tästä tulee nyt oikeasti mielenkiintoista. Jep, kato, se on Verstappen ulkona autosta. Verstappen otti ehkä 10 voittoa putkeen, mutta hän ei riko hänen omaa ennätystä. No ei näemmä. Siis mä olin ihan täysin valmis niinku heittää vitsiä täällä ja soittaa niinku Dutch National Anthem
Mä olin ihan valmis, että me tultiin aamu 6 heräämään ja heittää sitä leppää, että me tultiin aamu 6 heräämään katsoa sitä, että Max voittaa, mutta ei se ajanut kuin ihan muutama kierroksen. Milloin viimeksi Max on ollut ulkona kilpailusta? 22 vai? Vai 21? 2-2. Kai se 22 oli. Tiedätkö mikä muuta on ollut edellinen? No. 2-2 Australia. Wow. Silloin moottorilaus. Wow. Mitä? Oho. Poksahtiks se rengas tossa? Ei se ole oikeasti tulossa. Huhhuh. Softit ne oli. Ottas varikolla. Ei jumalauta. Oh my god. Äijät. Hyvä Bottas. Hyvä steikki. Miten? Taas sama juttu. Sama juttu. Miten joka kerta? Ehkä hän on. Tämä Sainzin dominanssi alkaa kyllä kyllästyttää. Ihan boring, kun koko ajan vaan voittaa. Onneksi Gasly ja Hülkenberg vähän hidastaa nyt. Ei Gasly opistele. Hyvä, kun sä rupesit puhumaan ja sit sä olit silleen, hetkinen. Tiedätkö mistä tää kaikki alkoi? No. Että Logan ei aja. Ihan siis canon event. Mm-hmm. Tässä alkaa se tapahtumien sarja. Albon ohitti Hamiltonin. Magnussen ohitti Hamiltonin. Mitä? Oh. Oi voi. Engine problem Hamiltonille, mitä? Nyt turvauta. Jääranalle. Turvauta. The 2 greatest drivers. Ei voi. Bottas ei oo vieläkään ehtinyt ohi. Se tulee. Bottas vetää siihen perään. Onko pace car? Okei, nyt ei enää harmita, että herättiin aikaisin. No ei harmita. Eilen oli vähän silleen, että ei kyllä tekisi mieli, mutta kyllä teki mieli nyt. Ei kaduta. Ei harmita. Lähtekö haasta? No ei ollut edes hirveästi enää, ei olisi haastoa. Lähteekö Russell haasta nyt? Eikö se sano edes DRS? Wow. Mut Russell pysyy perässä kuitenkin. No se on hyvä. Slipstream. Entä jos se olikin vain taktiikka Verstappenilta tai Red Bullilta? Et kato, kun ne huomaat, että Sainz meni ohi, ne paino nappia, että ei voi syyttää, että auto on huono, vaan että nyt oli vaan ongelmia luotettavuudessa. Niin. Se on mun salaliittoteoria. Silleen, jos Verstappen ei johda, niin sitten se ei mitään järkeä enää, jos ainakin saa loppuun. Niin. Hei, Verstappen hän on täällä voittamassa. Niin. Hän ei tullut kisaamaan P2. Mut joo, se sanoi, että se niinku heti kun lähdettiin valot sammui, niin siinä niinku se jarru jäi kiinni. Et se oli koko ajan vähän niinku, jarrutti koko ajan pikkasen. Oi herra jumala. Mites siinä tapahtuu? Onko sillä joku rangaistus? Ei. Miten siinä tapahtuu? Ehkä ne sai kaikki paikalleen, mutta ne ei vaan luottanut siihen ja sitten piti tarkistaa. I don't know. Mut joo, Sainz on kyllä vähän muuttunut sen jälkeen, kun sai kuulla, että ei aja enää Ferrarilla. Joo, rupesi heti vähän suorittaa. Podiumi. Leikkaus. Ja nyt on voittamassa. Mieti, jos Sainz olisi ajanutkin Saudi-Arabiassa. Miten hyvä hän voisi oikeasti olla pisteistä tällä hetkellä? Tässä melkein tekee mieli jäädä katsoa palkintoja jako. Fake fan. Häh? Ne katsotaan aina. No viimeksi en ehtinyt, kun piti lähteä niin kiireellä. Oi. Voi. Sulla on hyvä ero siinä, ota turvallisesti vaan. Mutta nyt Rauhassa vaan. on jäänyt 70 sektorin aikana Leclercille. Tässä saattaa vielä tapahtua jotain. Kato. Sekunti jäänyt pienen ajan sisällä. Tämähän menee mielenkiintoiseksi. Mitä? Mitä? Oi. Russell on ulkona! Mikä? Oh. Se on keskellä rataa! Oh no.
iso kolari. Hei, Haasille tuplapisteet. Kisa. Jep, ja kisa on siinä. Kisa on siinä, Carlos Sainz voittaa. Mitä? Oi. Mä meinasin ajoittaa täällä, mä olisin soittanut Smooth Operatoria samalla kun se meni maaliviivan yli, mutta eipä enää. Holy! Toi pitää nähdä nyt uusintana. Mitä se kävi? Kun vaihtoi just kun se on vaan niinku jo tapahtunut. Oisko ollut En usko, että on osunut, mutta on kyllä auto mielenkiintoisessa kulmassa. No on kyllä, jäi tolleen. Mä veikkaan kyllä, että ensi vuonna tota mutkaa tullaan muuttamaan. Koska tää on aika paha, että se heittää ton auton tolleen radalle. Sainz voittaa Australian Grand Prix. Se on aika iso juttu. Ferrarille 1-2 ja Norris podiumille. Tää on kyllä siis niinku... Tätä ei osattu odottaa. Siis Russell on kyllä hyvä tossa, että se fumblaa aina niinku just viimeisellä kierroksella. Teki saman Singapuressa. Russellissa oli kierros 57. Okei, uusinta. Lähti vaan. Ei lähtenyt edes kovaa. Siis tää replay että se olisi ollut tosi hidas jopa toi osu. Kiitos Carlos. Kaunista. Mieti, että me ollaan nyt viimeiseen 22 kisaan nähty Verstappenin voittavan ja siellä välissä on 2 Sainzia. Jep. Sainz on siis GOAT. Viimeisen 2 vuoden aikana Sainz on voittanut Ferrarille. Voidaanko me vaihtaa se, että ne soittaa Spanish National Anthem siihen, että ne soittaa Smooth Operator? Sainz, Leclerc, Norris. Ei ollutkaan. Hei. Arvokka oli oikein tänään. No. Aina mikä mulla meni oikein oli Norris P3. Let's go. Let's go. Mut toi on, että Red Bull ja 2 Mersua keskeytti. Tuossa lukee, että Russell kuitenkin pääsi maaliin asti. Jos on kilpailusta aina 80%, niin sit se laskettaa tolleen läps. Jaa, Gunther!